Moi, mä siis oon Penny04 ja mä oon Viestar Planetista. Ja mä nyt päätin tehdä tämmösen pikavideon, eli jos tuolta taustalta kuuluu jotain ääniä, esimerkiksi semmoista sahauksen tapasta, niin älkää ihmetelkö, se on vaan yksi tyyppi, joka sahaa sitä juttua. Mä näytän teille nyt meidän kaikki tietokoneet. Tässä on meidän vanhin, niinku tästä, niinku näistä toimivista vanhin. Niin, tossa on meidän kissa Nessu, se on tommoinen 2,5-vuotias. Tommoinen ihan hirmu pieni. Moikka Nessu. Sitten tässä on tällainen. Tää on tää meidän toisiksi vanhin kone. Eli se on tämmönen. Mun pikkuveli halusi tulla tuohon vilkuttamaan. Joo, ja tää on meidän kaikista uusin tietokone, eli tää on meidän läppäri, jolla mä en saa periaatteessa olla yhtään, kun mun toinen veli sit valtaa sen. Joo, ja mun kynsi on tolleen katsoa hassusti. Mä näytän teille meidän koira, jos mä löydän sen, ellei se on mennyt ulos. Nini! Nini, tänne! Se tulee nyt rapposia alas tossa. Eli se on tää tämmönen 2,5-vuotias saksanpaimen koira. Ja sit se hyökkää vieraitten kimppuun. Ja se puree. Joo. Mun pikkuveli siis vähän nyt pelleilee. Eli tää on meidän, niin sanotusti kiltti koira. Ei kiltti. Joo, no mä oon ollut vähän vaan. Mutta mä menen jo huomen kouluun. Eli jos joku. Niin, niin. Joo. Ja siis, hetkinen. Tässä on käsialavihko. Eli meillä on huukovihko. Käsialavihkona. Eli tää kirjan nimi on huukovihko. Te ette nyt mun etunimen, mutta ei se haittaa. Eli se on tämmönen. Ja tässä on mun käsialaa. Eli siinä lukee, voitko tehdä viitasta vihreää? Juups. Siis, ja tässä on meidän keittiö. Eikö se ole hieno? Tää oli tämmönen video tältä erää. Näitä tulee varmaan lisää näitä esittelyvideoita. Mutta tää nyt oli just näistä lyhyimmistä pätkistä. Mutta sitten menee sen Moviestarin sinne YouTube-paikkaan. Joo, eli Niin, kirjoittakaa Moviestar Planetin YouTube Jaana JVT. Sieltä löytyy kaikki muut videot, mutta se joku ihme koiravideo, jossa on kolme koiraa, jotka on semmosia, miten rotuina nyt oli, jotain boksereita tai bulldoggeja, en mä muista sen rotua enää. Niin mä en oo tehnyt sitä, että sen on tehnyt joku muu. Mutta joo, mä oon siis Penny04 ja mä oon Viestar Planetista. Moi moi! ja sitten niitä tämän Penny04, niin sitten niitä videoja voi katsoa YouTubesta ihan milloin vaan. Joo, toi on ihan oikeassa. Ja ton tyypin nimi on Rotterdam, kun se ei osaa kirjoittaa eikä lukea. Moi moi!